Hei, tervetuloa toiseen videoon meidän Suomi-kanavalla ja no tänään me pelataan, kuten näette, eka kertaa Facecamilla Five Nights at Freddy's in Real Time, joka on periaatteessa vähän niinku Five Nights at Freddy's, mutta se on oikeassa niin kuin ajassa, että se on tää 6 hour mode. Mä en oo pelannut sitten vähän 6 tuntia tämmöstä demo. Mutta mä en pelaa tätä yö 1 demoa. Tässä ne siis liikkuu niinku kameroissa ja kaikkea, joten niin. Mä oon siis iso Freddy-fani ja tää on siisti juttu. Ja tosiaan mun webcam on ihan tosi puhuen. Mä aion hankkia uuden... Oh god. This. Se lamppu liikkuu. Sitten tosiaan mä näin tästä, varmaan jos te katsotte tätä videoa, niin aiemmin tubettajalta tietenkin. Ja Chicago liikkuu, voi ei. Ja ne pitäisi tulla myös molemmilta puolilta, kumpi tahansa, eli Freddy voi tulla vasemmalta, Bonnie oikealta ja Chicago vasemmalta. Chica. Olkaa, näette sen varjon. Oh no, se on jo täällä. Pitäis mun vaan sulkea etukäteen. Bonnie on vielä tossa. Chica vaan tuli tänne kulmaan vaan niinku hengailemaan huvikseen. Bonnie lähti liikkuu. Chica on varmana kohta tossa ovella. Jos se liikkuu, niin mä suljen oveen. Mitä? Ei se niinku loogisesti kuuluisi olla tossa. Mä suljen. Ne on jo sisällä. Eikö toi tarkoita, että ne on jo niinku Freddy ja mun kämpässä niinkö? Okei, no. Sehän meni hyvin. Mä vaan kuolen jo. Joo, tästä tuli näkee vähän lyhyt video, koska mä en tiedä pystyykö tästä tehdä mitään, koska tää on vaan tää yksi demo. Tappaaks tää mut jo? Tuijotuskilpailu. Chica vaan tulee tähän oveen siis. Jumiin. Se on niin iso, että se ei mahu ovesta läpi niinkö. Siihen mä arvasin. Olis mä voinut vaan seisoa tossa koko yön. I'm dead. Brother, No. Oh.